Hyvää maanantaita Inderes TV:n katsojat ja kaikki kuulijat. Aloitetaan viikko puhumalla ekonomisti Marianne Palmun kanssa talouden isoista kysymyksistä ja millaisista lähtökohdista oikein nyt loppuvuoteen lähdetään tämän koronapandemian keskellä. Marianne, aloitetaan sitten paitsi kuluneesta kesästä, niin alkaneesta syksystä. Mitä maailmantaloudelle oikein tällä hetkellä kuuluu? No moikka moi täältä Turusta ja mukavaa alkanutta viikkoa. Tosiaan kulunut kesä oli ehkä maailmantalouden osalta sellainen, että ei tullut yhtään niin paha kuin odotettiin. Ja nyt alkaneeseen syksyyn lähdetään taas tämmöisen koronan toisen aallon kourissa, eli aika epävarmoissa tunnelmissa. Eli jos haluttaisiin yhdellä lauseella tai sanalla kertoa maailman taloudesta, niin se olisi sana polarisoitunut. Eli tosi kahtia jakautunut on talouskuva tällä hetkellä. Jos aloitetaan ihan talouksien osalta, niin me voidaan erotella Kiina vastaan länsi noin niin kuin karkeasti. Eli Kiinassa ollaan päästy jo elpymisen syrjään kiinni. Siellä teollisuus on kasvanut jo toviin ja nyt palvelualatkin näyttää jo elpymisen merkkejä, kun taas me tiedetään, että lännessä on heikompi tilanne ja lisäksi suuri epävarmuus tämän koronan toisen aallon suhteen. Ja lisäksi Kiinassa tämä koronariski ei ole yhtään niin suuri, eli siellä ollaan saatu pidetty tämä pandemia kurissa, eli siellä on jonkin verran valoisampi tämä talousnäkymä. Eli Kiinassa tällä hetkellä talous siis kasvaa, jos katsotaan sinne vuoden takaisin verrattuna. Kyllä, siellä on merkkejä ihan kasvusta. Eli ihan hyvällä tolalla ollaan. No miten sitten, jos mennään ehkä maailmantalouden kannalta siihen keskeisimpään, eli yhdysvaltalaiseen kuluttajaan. Mehän aina sanotaan, että yhdysvaltalainen kuluttaja määrittää sen maailmantalouden tahdin, niin mikä tilanne oikeastaan on Yhdysvaltojen puolella? No, sielläkin on hyvin kahtia jakautunut tilanne. Eli me tiedetään, että Yhdysvaltain tämä työmarkkina ei ole elpynyt ihan siihen malliin, mitä odotettiin. Mutta Yhdysvalloissa tämä polarisoituminen näkyy erittäin hyvin just nimenomaan sen työmarkkinan kautta. Eli siellä ne koronakriisin suurimmat kärsijät ovat matalapalkka-alat ja toisaalta matalasti koulutetut ja vielä nuoret. Eli siellä työttömyysongelma on suuri, kun taas sitten korkeammin koulutetuilla, jotka pystyvät tekemään etätöitä, ja joilla on jo valmiiksi taloudellista puskuria, jotka saavat vielä ehkä osakemarkkinan tästä noususta lisää niin kuin tällaista positiivista varallisuusvaikutusta, niin sieltä ongelma ei ole niin huono, ja kulutus on voinut pysyä ihan suht samanlaisena. Eli tässä näkyy tavallaan se Yhdysvaltain ongelma siinä taloudessa, eli yhteiskunnallisesti tämä ongelma on suuri, mutta sitten kun tämä ongelma kohdistuu sinne matalapalkka-aloihin ja palvelusektoriin, niin se ei ehkä näy niin selkeästi taloudessa kokonaisuudessaan. Silloin kun tämä koronakriisi alkoi, niin esitettiin monenlaista käppyrää, miten tästä toivottaisiin. Oli V-tä, oli L-ää. Nyt on tullut uutena kirjaimena sitten K. Näetkö sä nyt niin, että osittain on käymässä, että Kiina menee tätä K:n toista sakaraa pitkin, eli ylöspäin, ja sitten vastaavasti Yhdysvalloissa ja Euroopassa ehkä odotetaan ainakin toistaiseksi tällaista hapenottoa ja sellainen suvantovaihe, että minnekä suuntaan lähdetään? Joo, kyllä tämä K nyt näyttää ihan käyvältä kirjaimelta tähän tilanteeseen, että kyllä vahvasti näyttää siltä, että Kiina on erkaantumassa tässä elpymisessä selkeästi lännessä. Ja kyllä meillä on lännessä vielä paljon niitä epävarmuustekijöitä, nimenomaan tämä palvelualat, miten koronavirus käyttäytyy, milloin rokote saadaan laajamittaiseen käyttöön ja niin poispäin. Eli hyvin epävarmalta näyttää tämä tilanne tällä hetkellä. Jos mennään sitten näihin loppuvuoden näkymiin ja mitä oikeastaan me tullaan seuraamaan, niin paljon keskustelua on Yhdysvaltain presidentinvaalien yllä. Tässä on enää muutama viikko siihen vaalipäivään, mutta spekuloidaan myös sillä, että vaalien tuloksen selvittyä, niin edelleen hurlum hei tulee jossain määrin jatkumaan, niin millaisen roolin sä näet Yhdysvaltain presidentinvaaleilla ylipäätänsä olevan talouden näkökulmasta, paitsi nyt tällä hetkellä, niin sitten kun vaalitulos on selkeytynyt? No, se Yhdysvaltain vaalit on kyllä mielenkiintoinen. Siis mä
kun on katsonut näitä kyselyjen tuloksia vaalien suhteen, nythän näyttää siltä, että Biden on johdossa 52% kannatuksessa vastaan Trumpin 42%, eli epävarmoja äänestäjiäkin on paljon. Niin, kun ajatellaan näiden presidentinvaaliehdokkaiden agendaa ihan, niin Bideniahan pidetään ns. Huonona vaihtoehtona markkinan kannalta, koska hän ajaa näitä veronkorotuksia, se paitsi yrityksille, niin myös tänne parhaiten toimeen tuleville amerikkalaisille. Niin tässä nyt on ehkä niin, että tavallaan paljon melua ei niin suuresta asiasta, koska esimerkiksi niin kuin verrataan Trumpiin. Trump sai tämän yritysverohuojennuksen läpi vasta 2 vuotta sen jälkeen, kun hänet oli valittu presidentiksi. Eli vaikka on suuret lupaukset, niin niiden täytäntöönpano voi kestää todella kauan, jolloin ne talousvaikutuksetkin jäävät pienemmiksi tässä niin kuin ihan lähiaikoina. Eli paljon on puhetta, mutta talouden kokonaiskuvan kannalta mä en pistäisi näille vaaleille ihan todella merkittävää painoarvoa, että ihan maltillisilla odotuksilla tässä mennään. Niin ja sitten etenkin suomalaismediassa osittain ehkä tuntuu unohdettavan usein se, että vaalien yhteydessä järjestetään myös siis kongressin vaalit, eli edustajanhuone ja senaattia. Jos näissä nämä kongressit eivät mene yhdelle puolueelle käytännössä enemmistönä, niin kyllähän se on tosi vaikea viedä niitä päätöksiä eteenpäin, vaikka millaista politiikkaa presidentti haluisikaan viedä eteenpäin. Just näin, toi on erittäin hyvä huomio. Eli kannattaa ajatella tätä nyt vaan, ei vaan presidentin vaalina, vaan nimenomaan myös siinä kongressin vaalina. Eli jos esimerkiksi Biden valitaan presidentiksi ja kongressi on republikaani enemmistössä, niin silloin on todella vaikea viedä asioita eteenpäin. Ja hyvin mahdollista on, että tällaiset umpisolmut tulevat jatkumaan siinä USA-politiikassa lähivuosinakin. Jos sitten mennään tähän elvytyspakettiin. Yhdysvalloissahan elvytyspaketta on nyt tehty useampi tässä kevään ja syksyn aikana, ei oikein tunnu pysyvän perässä, että mistä summista puhutaan ja monesko paketti tällä hetkellä on meneillään. Mitä meidän pitäisi ajatella nyt elvytyksen näkökulmasta, eli elvytyksen näkökulmasta siinä mielessä, että mitä poliitikot tulevat päättämään? Sehän me tiedetään, että keskuspankit pitävät sen turvapatjan joka tapauksessa markkinoiden yllä. Tai alla pikemminkin. Joo. Se tiedetään tosiaan, että keskuspankit ovat läsnä, mutta aletaan tietää yhä vahvemmin myös se, että pelkät keskuspankit ei maailmaa pelasta. Ja tällä elvytyspaketilla nyt nimenomaan yritetään turvata sen niiden huono taloudellisesti vähävaraisten amerikkalaisten turvaa silloin nyt, kun tämä työttömyysongelma kuitenkin jatkuu. Ja tosiaan tällä hetkellä 2200 miljardin dollarin paketista about neuvotellaan. Ja tämä keskustelu on siis soutanut ja huomannut eteen ja taaksepäin. Ja Trump on jo siirtänyt ne keskustelut johonkin hamaan tulevaisuuteenkin, mutta silti niitä edelleenkin käydään. Eli siellä tosiaan niitä ehdotuksia, erilaisia luonnoksia tähän pakettiin tulee kuin sieniä sateella. Todella polveileva on keskustelu, mutta mikä nyt on olennaista ehkä meillä Suomessa tietää, niin markkinoilla tätä pakettia odotetaan tulevaksi kuin kuuta nousevaa, ja enää on oikeastaan niin kuin kysymys siitä, että milloin se saadaan, ennen vai jälkeen vaalien, ja yleisesti on odotuksissa, että viimeistään ensi vuoden Q1 se on täällä. Jos sitten siirrytään rapakon toiselle puolelle, että tullaan sitten Eurooppaan, niin onko Euroopassa nämä talouskysymykset, niin mitä oikeastaan seurataan? Nyt on yritetty ainakin viime aikoina nostaa tätä Brexittiä uudestaan esiin, mutta kyllähän se vaikuttaa, että jaksaako kukaan enää kiinnostua siitä Brexitistä oikeastaan. Joo, kyllä toi Brexit näyttää nyt siltä, kun sitä on tässä näin yli 3 vuotta junnattu ja mietitty, ja nyt ollaan siis eletään tätä 1 vuoden siirtymäaikaa, ja ensi vuoden vaihteessa siis Britannia poistuu näistä yhteisistä kauppasopimuksista ja muista EU:n kanssa, ja niitä sitten yritetään nyt tällä hetkellä neuvotella. Niin kyllä tämä nyt yleisesti vaikuttaa siltä, että tunnelma on nyt olla vähän niin kuin
kyllästytte ja markkinoillakaan juurikaan enää jaksetaan reagoida näihin Brexit-käänteisiin, mitä ne nyt sitten ovatkaan, että valuuttamarkkinoissa on nähty vähän värähtelyä siellä punnan kurssissa, eli siellä voidaan nähdä pieniä liikkeitä, mutta muuten suhtaudutaan hyvin maltillisesti tähän. Miten sitten, kun valuutat vielä nostit esiin, niin edellisillä videoilla me ollaan puhuttu paljon eurosta, euro on vahvistunut dollaria vastaan tietysti lukuisista syistä. Euron kautta voidaan heittää aasinsilta sitten Euroopan keskuspankkiin, niin onko Euroopan keskuspankilta oikeastaan odotettavissa mitään uutta muuta kuin, että pidetään selvityshana edelleen auki? Joo, no nyt lähinnä odotukset on siinä, että sitä elvytyshanaa, sen niin kuin kestoa, elvytyksen kestoa jatkettaisiin, eli tämän hätärahoituspaketin, niin sen annettaisiin olla täysillä käynnissä ainakin ensi vuoden loppuun asti. Eli se nyt on se varmaan keskeisin odotus tässä, että mitä EKP sitten tulee päättämään tässä lähiaikoina tämän vuoden puolella. Kiitos Marianne näistä kommenteista. Lopetetaan tähän ja lopuksi toivotellaan kaikille oikein hyvää alkanutta syksyä. Myös tuloskausi lähtee tästä pikkuhiljaa liikkeelle sekä Suomessa että ympäri maailmaa, niin index.fi:ssä tuloksia sitten kommentoida ahkerasti tulevien viikkojen ja kuukausien aikana. Tässä vaiheessa hyvää viikonjatkoa kaikille. Muistakaa lukea analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.